Joka pojan oli rintamalle mentävä. Raskain mielin poikansa nyt matkaan lähettää. Epävarmuus liekö poika kotiin selviää. Poika nuori iältään, nyt sodan keskellä lähes aina rakkaat. Isä hänen mielessään, niin kuin isänsäkin oli taidemaalari. Hiilellä hän oman kuvan siellä raapusti. Sotakaverille sanoo, ota kuva tää, jos mä kaadun isälle, se pitää lähettää. Koitti taas sen surupäivän vuoksi isänmaan, kotipuoleen saapui pappi kuva mukanaan. Surun murtama, nyt kuvan seinälle laittoi kartanonsa keskeiselle paikalle. Vuodet riensi isänkin, nyt vuoro mennä pois. Synkemmin ei tarina, tää enää loppuu vois. Mutta oli kirjoittanut testamentissa jäämistönsä taideaarteet huutokaupata. Pitää kaiken kaikkiaan ja sillä ehdolla, että kuvapojan myydään ensihuudolla. Huutokaupan penkit täynnä upporikkaita katselivat miljoonien arvotauluja. Eipä kuulu tuvasta nyt huudon huutoa, eipä pojan hiilipiirros ketään kiinnostaa. Ahdistava hiljaisuus huutokaupassa. Isänän tuo renki huutaa takanurkasta. Pennin vain nyt muutaman hän tuosta tarjoaa. Enempää ei hänellä koskaan ollut taskussaan. Vasara nyt napsahtaa ja sanoo meklari, isäntämme määräs, tää on viime tahtoni. Joka huutaa rakkaan pojan kuvan itselleen,